No niin, tervepä terve taas, uusi video olisi tässä niinku tulilla ja tämmöstä löytyi tuolta kaupasta. Minä en oo sen verran katoin tuossa, että olisi niinku kesäaikana nyt tullut. Mutta tämmönen Crazy Gamer liiderin tekemää tuota noin energiajuotavaa, niin katsotaanpas mitäs täällä on. Tuossa on noita. Arvoja on siinä. En tiedä näkyykö sitä. Mutta tuossa on suurin piirte, että mitäs kaikkia tässä on käytetty. Ja otetaanpa nyt tästä sitten vähän, että minkälaista tämä nyt on sitten. Happoja ei tuntunut ainakaan olevan ja kyllä tässä tuoksuttelen ihan semmonen trooppinen tuoksu on, että täällähän on tämmönen oikein trooppinen näköjään tuo tuo värikin tämmönen vähän keltainen, mutta otetaanpa makuutesti tästä. Onpa jännän makuusta. Se niinku tosi hedelmäinen minusta tämä, että tässä on kyllä hyvinkin paljon semmosia tuttuja makuja tässä, että ananasta ja mitähän kaikkea siihen tuli mieleen tuosta heti, että mutta minä voisin sanoa, että semmonen kolmosen arvosana on tämä, että ainut mikä tästä puuttuu, että tässä niitä happoja on juurikkaan, että ja hintahan täällä oli 1,89, kun tuo oli tuossa Prismassa. Mutta joo, ei huono tuote. Siellä oli toinenkin tuote sammaa sarjaa, mutta se jääpi sitten myöhemmäksi. Myöhemmäksi se sitten. Mutta joo, tämmönen video nyt tällä kertaa ja kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanava. Se on täältä tähän.